Vihervakka sijaitsee Pöytyän kunnassa kantatie 41 varrella. Se on perustettu vuonna 1964 ja siirtonurmen tuottaminen aloitettiin 1997. Vihervakan siirtonurmi kasvatetaan 2 kasvukauden ajan tarkoin valituista siemenlajikkeista. Näin saadaan paras mahdollinen nurmikko. Siirtonurmi sopii kaikkialle, missä nurmikkoa tarvitaan. Omakoti- ja rivitalojen pihoihin, liikuntapaikoille, puistoihin, kerros- ja julkisrakennusten viheralueille sekä teiden pientareille. Asentaminen on helppoa ja nopeaa. Kaunis lopputulos on nähtävissä heti, nurmi juurtuu erinomaisesti ja kestää kulutusta. Mattoja voi leikata ja muotoilla helposti, esimerkiksi puukolla tai lapiolla. Erityisen hyvin siirtonurmi sopii esimerkiksi jyrkille luiskille ja rinteille. Mitä vaativampi ja monimuotoisempi tontti, sitä käyttökelpoisempi ratkaisu on juuri siirtonurmi. Siirtonurmen voi asentaa aikaisin keväästä syysmyöhään. Parasta aikaa asennukselle on syys-kesä, jolloin aurinko ei porota eikä kosteus haihdu. Nurmikon hoidossa tärkeää on myös sen leikkaaminen. Mitä useammin se tehdään, sitä tiheämpää, tuuheampaa ja vahvajuurisempaa nurmikkoa saadaan. Siirtonurmi on nopein tapa rakentaa kaunis, rikkaruohoton nurmikko ilman työlästä ja aikaa vievää alkukasvatusta. Siirtonurmi on kätevä, nopea ja edullinen tapa rakentaa kaunis ja kestävä nurmikko.